Absoluuttinen köyhien määrä maailmassa vähenee ja oikeus peruskoulutukseen paranee, mutta siitä huolimatta eriarvoisuus näkyy lasten elämässä vahvasti. Lasten suhteellinen määrä köyhien, koko maailman köyhistä niin kasvaa ja lapset kärsii hyvin paljon perheen sisällä ja koulussa tapahtuvasta väkivallasta, fyysisestä ja henkisestä. No, lähetysseura tekee monin tavoin työtä lasten parissa ja kerron tässä nyt sulle sitten kaksi esimerkkiä. Ensimmäinen tärkeä alue on koulutus. Se antaa lapsille mahdollisuuksia tulevaisuutta varten ja myöskin eväitä puolustaa oikeuksiaan. Vuonna 2016 lähetysseura tuki yli 4600 lasta 17 eri maassa. Nämä lapset oli esikouluikäisistä yliopistoikäisiin. Suurin osa näistä lapsista sai tukea yksittäisiltä lahjoittajilta, eli kummeilta. Vanhempien ja yhteisön asenteet on tosi tärkeitä lasten parissa tehtävässä työssä. Ja siksi toinen tärkeä asia lähetysseuran työssä on lastensuojelu. Lähetysseura on toteuttanut lastensuojelukoulutusta nyt 10 maassa tähän mennessä. Ja niihin on osallistunut kumppaneiden ja lähiyhteisöjen jäseniä. Samoin lähetysseura on laatinut lastensuojeluohjeistuksen, jota kumppanit sitoutuvat noudattamaan. Haluaisin kertoa Nepalissa alakastisten tyttöjen parissa tehdystä työstä. Siellä tuettiin tyttöjä pääsemään kouluun Mugun alueella ja tällä hetkellä ala-asteikäisistä tytöistä valtaosa pääsee kouluun. Ja koulutetuista tytöistä on tullut siinä yhteisössä nuoremmille roolimalleja. Ja myöskin vanhemmat on ylpeitä tytöistä. Ja tietysti tytöille etuna on se, että kun on koulussa, niin on pienempi riski tulla sitten avioituu liian varhain. Lapsi tarvitsee aikuista. Aikuisen on seistävä lapsen rinnalla, jotta lapsi voi kasvaa vahvaksi ja terveeksi aikuiseksi. Tämä on lähetysseuran lasten ja nuorten parissa tekemän työn onnistumisen kannalta.